Tämä on tarina minusta ja Preekosta. Tähän alkuun voisin sanoa, että Preekoahan mainostetaan suomalaisen kodin sydämen. Vittu suomalaisessa vaiheessa täytyy korjata, muistin väärin. Se onkin suomalaisen kodin kruunu. Kun nauhoitin tätä, en muistanut ja jouduin nauhoittamaan uudestaan. Elikkä vielä parempaa paskaa. Eli kruunu, suomalaisen kodin kruunu. Haluaisin tietää, kuka tämän fraasin on keksinyt. Ja kuka se henkilö on tämän fraasin takana. Sillä olen asiasta vähän eri mieltä. Tarinahan alkoi jo 2013, kun tapasin Preekon ensimmäisen kerran. Suhteeseemme tuli välittömästi pahoja ryppyjä. Saa, että vittu mikä paska. Vittu, HD-kamerina tämmösiä paskoja myyä, vittu. Preeko. Tässä. Siinä on Preeko nyt. Perkele. Vuosien varrella Preeko on koettanut lähestyä minua erilaisin tavoin, ehkä jopa naamioitua eri tuotteiksi. Mutta se ei ole saanut sydäntäni kääntymään. Olen vihannut Preekoa ensitapaamisesta asti. Ja tulen aina vihaamaan. Fiskars on laatua. Preeko on paskaa. Ja tämä lyhyen tarinan opetushan on se, että kun se luottamus menee niin kuin tsiikkikin laalla, kun se paperi kerran rypistyy, niin sen jälkeen luottamus ei palaa enää ikinä ennalleen. Niin kuin se ei ole Preekon kohdalla tapahtunut. Tämä on kaikille pieni tämmöinen iloinen tarina. Ennen kuin uusi vuosi voipi alkaa. Tulevaisuudessakin tulen tuhoamaan kaikki Preekot, mitkä tielleni osuu. Kiitos kun katsoit tämän tarinan ja hyvää uutta.